Hei, se on Valeinsinööri, terve! Ja tervetuloa tänne mun kanavan drone-nurkkaukseen. Jos sä käytät sun dronessa täyskokoista GoProta, niin tän videon jälkeen sä tulet haluamaan ehdottomasti siihen tällaisen. Joten eiköhän katsota, mistä on kyse. Okei, mä ymmärrän, että ei välttämättä ole helppo vielä syttyä tämmöisestä kämäsestä muovipussista, mutta tehdäänpäs nyt tälle tämmönen, ei ehkä unboxaus, mutta unbagsäys tai joku vastaava nyt sitten, koska tämä ei ole laatikko. Niin miten ihmeessä tämä on oikein? Tuolta. Tässä tosiaan, jos vielä katsotaan, niin tässä lukee iFlight, eli voidaan todeta, että okei, jotain laadukasta dronekamaa siellä ehkä on. Ja sieltä löytyy tällainen. Olematon rimpula, niin kuin tapaan itse sanoa, jossa on toisessa päässä liitin. Ja tämähän on selkeästi semmoinen liitin, mikä sopii tuonne GoProhon. Ja täällä taas on sitten toisen näköinen liitin, joka aivan selvästi pystyy tuonne tuon akun balanssiliittimen syömään sisälleensä. Ja näyttäisi, että sinne menee niin kuin 6S:ään saakka, 6-kennoseen asti löytyy noita piikkejä tuolta. Niin mielenkiintoista, mikähän tämä mahtaa olla. Kyse on nyt tietysti siitä, että kun tässä on meillä GoPro, tämä on Hero 7 Black ja tämä on aika painava kaveri. Katsotaan tuosta, mitä tämä painaa kaikkinensa. 119 grammaa, okei. Okay. No ei siihen nyt maailma kaadu, mutta jos mietitään, että tämä Protekki painaa 202 grammaa tämmöisenä, lyödään siihen tuo 118 grammaa päälle ja sitten vielä akku, niin alkaahan sitä painoa kertymään. Eli mitä enemmän me saadaan painoa tästä kamerasta pois, niin sen parempi. Yksi vaihtoehto on tehdä tästä sen akuversio, eli riisutaan tämä ihan niin minimaaliseksi kuin mahdollista. Saadaan aika paljon painoa siitä pois. Mutta jos ei lähdetä siihen, koska se voi olla vähän kuumottavaakin tätä repiä rikki, niin tähän on nyt tämmöinen kikka nykyään olemassa, millä saadaan tätä painoa pois, eikä tarvitse tätä GoProta lähteä hajottamaan. Nimittäin, otetaanpas täältä akku ulos. 118 paino toi GoPro. Mitäs painaa tämä akku? 25 grammaa painaa tuo akku. Okei, jos me saataisiin se pois tuosta, niin sinne jäisi tuommoinen 95 grammaa karkeasti sitten muuta tavaraa. Ja jekku on nyt siinä, että tämä pystyy korvaamaan tuon akun. Eli tämä, kun me tökätään tänne GoPron kylkeen kiinni, tuolta löytyy tuo GoPro virtaliitin. Tämähän sopii sinne. Ja idea on nyt se, että me otetaan sieltä dronen ajoakusta nyt sitten virtaa tälle kopterille. Se ei suoraan onnistu niin, että hommaat vaan tämmöisen liittimen ja pistät piuhat siihen kiinni, ei toimi. Jännitteet ei mätsää, tai tietysti riippuu vielä, että mikä akku sulla olisi, niin minkälaista jännitettä sieltä ulos tulee. Hyvin helposti kävisi niin, että joko A, tämä ei toimi, tai B, käristää tämän GoProon, että se ei sitten sen jälkeen herääkään enää ikinä henkiin. Mutta se juju on tässä, että täällä on tämmöinen backpiiri, joka sitten sen jännitteen muuttaa semmoiseen muotoon, mitä tämä GoPro tykkää nautiskella sisällensä, niin tämä poistaa nyt sitten sen ongelman. Ja otetaan nyt sitten, mitä tämä painaa. Tämä painaa 8 grammaa. Okei, tämä painaa 25 grammaa, niin voidaan todeta, jaha, nyt se painaa enää 6 grammaa. Hetken kun puhuu, niin rupesi heti kevenemään. No tämä ei ehkä ole kaikkein tarkin tämä vaaka, mikä mulla on käytössä, mutta niin antaa kuitenkin osvittaa. Jos se nyt olisi tuo 6 grammaa, niin mehän saadaan 19 grammaa pois tästä GoProsta. Ja sehän taisi olla niin, että silloin se tipahtaa sinne johonkin 100 gramman kieppeille tämän paino. Eli ihan hyvä painonsäästö. Sitten jos ja kun lähdetään hifistelemään vielä lisää, niin voidaan todeta, että täältä GoProstakin tämä akkukotelon kansi ainakin osittain saadaan irrotettua. En tiedä, mahdollisesti myöskin tämä sivukansi tuolta irtoa. Nämä nyt ei, tämä sivukansi ei ole kauhean painava, mutta tämä nyt vähän on, kun täällä on näitä kumijuttuja ja muita sitten sen vedenpitävyyden takia, niin siinä voi olla jo pointtia muutama gramma vielä sitten seivata noillakin pois tuosta painosta. No niin, tässä on meillä ajoakku ja tässä on tämä rimpula, niin nythän tämän balanssiliittimen, mikä yleensä silloin kun kopterissa on akku kiinni, niin tämä on niin kuin toimettomana siinä, niin tämä kytketään vaan sitten tänne ja otetaan siitä virta sitten tälle GoProlle. Nyt siellä varmaan ehkä joku saattaa jo miettiä, että hetkinen, että mikäs järki tässä on, että jos me tästä yhtälöstä poistetaan tämä, niin silloinhan se virta pitää tulla täältä, eli onko tuossa nyt mitään järkeä sitten, että jos lentoaika lyhenee sitten saman verran täältä ajoakusta, no ei siinä olisikaan, mutta se ei käytännössä aivan näin mene, koska tämmöisellä pienellä akullahan toi GoPro nyt kuitenkin kuvaa varmaan semmoisen, olisiko joku 30 minuuttia,
vähän riippuen millä asetuksilla kuvaa, kuinka kuumana se siellä jauhaa menemään, mutta kuitenkin se on semmoinen aika, että eihän tuommoisella kopterilla niin pitkään lennetä, että kun kopterin lentoaika tämmöisellä on muutaman minuutin lentoaika, niin ei siinä tarvita ollenkaan niin kuin kaikkea sitä kapasiteettia, mitä täältä tulee, eli me tarvitaan tästä semmoinen pieni slice vaan tuosta yläreunasta tästä akusta, niin me voidaan ihan hyvin ottaa se täältä, ja silloin me tavallaan niin kuin saadaan se kaikki turha pois, mitä täällä on meillä lentämässä tuolla painona mukana, millä ei ole mitään käyttöä. Eli joo, totta kai ihan pikkusen se lyhentää sitä lentoaikaa, mutta että kyllä mä uskon, että sen niin kuin 5 sekuntia lentoaikaa niin pystyy niin kuin luovuttamaan, koska sitten sä kuitenkin aina vaihdat taas uuden akun, että sen yhden lennon muutaman minuutin aikana sä et niin kuin kovin paljon tästä kerkeä syömään. Niin siksi tuo on hyvä juttu. Eiköhän me kokeilla ihan käytännön tasolla, että kuinka tämä nyt sitten toimii. Eli tuosta otetaan toi liiti ja näyttäisi, että nämä on lovettu sillä tavalla, että tämä sopii juurikin tänne niin kuin tuohon päähän toi. No niin, sinnehän syttyy jo lupaavasti valojakin. Huhheijaa, jännittää. Sitten tuota GoProssa ei ole tosiaan akkua nyt sisällä, pannaan silti tuo kiinni. Avataan tuo ja pukataan tuonne. Vielä ei tule savua. Katsotaan, tuleeko GoPro virta. Oi, oi! Kattokaa, kyllä on kovaa touhua. No bad, se tuolla sanoo, niin ei akkua. Ja eipä tarvi olla, kun meillä on tuossa toi lipoakku, niin sehän meidän päivän pelastaa. Näyttäisi toimivan niin kuin pitääkin. Jos säkin haluat tällaisen mahtavuuden sun omiin drone-virityksiin, niin tuolta kuvauksesta löytyy tästä videosta linkki, mistä voit tilata. Ja mäkin saan sitä pienen pennosen sitten, eikä se sitä sun tilaushintaa muuta yhtään miksikään. Mullahan on haaveena, että joskus saisin jätskin ostaa näillä tubetusrahoilla, niin jos haluat auttaa siinä, niin voit sieltä klikkailla ja teen sitten kyllä video, jos mä sen jätskin joskus saan niillä rahoilla ostettua. Muistahan mennä meikäläisen kanavalle katselemaan muitakin videoita, siellä on kaikennäköistä tekniikkaan liittyvää juttua, ja jos oot kiinnostunut pelkästään näistä drone-jutuista, niin ne on kasattu omaan soittolistaan siellä, niin helppo löytää sitten pelkästään niitä sieltä. Kiitoksia sulle, peukkua saa laittaa, tilaukseen saa laittaa, jos et vielä ole niin tehnyt, niin silloin me nähdään toisenkin kerran. Kiitos, morjens!